ensireaktio oli siellä, ai miksi te olette yhdessä, eikö silleen ihanaa, onneksi olkoon. Mä joskus treenasin itteni ihan kipeäksi, niin kuin sekä fyysisesti että henkisesti. Sitten homma lähti vähän niin käsistä. Mitä se sulle tarkoittaa, että sä oot ollut porsastelija? Se tarkoittaa sitä, että mä vaan pyörin baareissa ja jahtaa nuoria miehiä. Tänne marakassi. Mulla on aina ollut semmoinen olo, että ihmiset varmaan pitää minua niinku tyhmimpänä kuin mie oon. No, mä oon aika tottunut olemaan omilla ehdoilla. Yökylässä Maria Veitola. Torstaisin 9:ltä, 2. helmikuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.